Meillä on tää Takomo-perkussio. Esittelettekö ittenne? Mä oon Juho Fabrin. Ja Hakalan Timo. Te soittelette tähän rytmillisempää musiikkia. Minkälaisia soittimia? Meidän bändissä siis yhdistyy elektroninen musiikki ja lyömäsoittimet. Että... Lyömäsoittimet on aika laaja käsite, että klassisista lyömäsoittimista elektronisiin ja sitten taas tunnetuumpiin rumpusettiin ynnä muihin tämmöisiin. Tai aika lailla koko kirjo. Meillä on, kuten sanottu, aika laajalti kaikenlaisia lyömäsoittimia, erilaisia sitten biisikohtaisesti. Että testaillaan ja koitetaan erilaisia soundeja ja yhdistelmiä. Että riippuu siis vähän konseptista ja keikasta, että saattaa olla, että keikalla on niin kuin jokaisella vaan yksi rumpu edessä. Tai sitten saattaa olla, että jokaisella on 20 erilaista instrumenttia edessä, että se niinku riippuu vähän konseptista ja riippuu tilasta. 2008 on bändi perustettu ja haluttiin lähteä kokeilemaan tämmöistä juttua. En mä tiedä, onko siinä sen kummempaa. Tykätään tehdä tällaista juttua. Pikkasen on vaihtunut tässä vuosien varrella. Itse asiassa suurin piirtein viimeinen vuosi ollaan tehty nyt sitten tällä kokoonpanolla. Tämä on vakiintunut tähän nyt. Hyvin pitkään täällä ollaan asuttu, mutta tällä hetkellä on niinku meitä on vähän ripoteltu tonne Helsinkiin. Helsingissä asuu kaksi tyyppiä ja sitten me loput ollaan tässä Tampereella. Mikko Reinfors on meillä taiteellisena tuottajana, että hän vastaa niin eniten tästä biisien tuotannosta. Kyllä tässä kovasti tehdään töitä sen eteen, että mahdollisesti levyä olisi tulossa loppuvuodesta ja biisejä on aika iso läjä tuossa jo valmiina, että nyt vähän tsekkailla, että miten julkaista ja muuten. Meillä periaatteessa joka jätkellä on niin kuin omat vastuualueet. Että Mikolla, joka tämä tuottajamme on, niin hänellä on tämmöinen DJ-kioskin tyyppinen setuppi. Eli hänellä on niin kuin DJ-mikseri ja sitten siihen kaikenlaista liittyvää elektroniikkaa. Ja sen lisäksi sitten ihan tämmöisiä perkussiivisia elementtejä, lyömäsoittimia. Ja mulla on sitten niin kuin tämmöinen elektroninen MIDI-mallet-soitin varmasti. Kaikki ymmärsi, mitä tarkoitan. Mutta tämmöinen lyötävä asia, mistä voi sitten saada minkälaisia ääniä ulos tahansa. Että tämmöinen niin kuin sampleriin verrattava. Niin, elektronisien soittimien kohdalla sitten ne tulee tietokoneelta tai sitten sieltä itse laitteesta. Ja sitten Timolla on myös elektroniikkaa setupissaan ja erilaista perkussioa ja meidän Juuso vastaa sitten niin kuin marimban soitosta, jos isommassa konseptissa pyöritään ja myöskin sitten hänellä on kaikenlaista rumpua ja rumpusetin osia ja tämmöisiä. Ja Oskari sitten, hänellä on myös elektronisia puolia setupissa ja sitten jos ollaan isommalla keikalla, niin hän soittaa ihan sitä perinteistä rumpusettiä. Teitä on kumminkin tämmöinen viiden hengen porukka ja sitten isoja soittimia, niin ilmeisesti täytyy olla aika isot lavat, mihin mahtuu. Tosi pitkälti mennään tilaajan mukaan, että yritetään toteuttaa jokainen toive, mitä on. Että mennään siis todella pieneenkin tilaaja lavaan ja sitten toinen ääripää on totta kai sitten isot. Mutta... Miten teille toi visuaalinen puoli yhdistyy tähän teidän esiintymisjuttuun? Voisin karkeasti sanoa, että puolet koko esitystä on se visuaalinen anti ja visuaalisuus. Eli ollaan panostettu aina esimerkiksi valotekniikkaan ja sen toteuttamiseen siihen liittyviin puoliin. Ja sitten myöskin omassa esiintymisessä on tärkeää se, että miltä me näytetään ja kuinka me tehdään asioita, kuinka me esiinnytään. Että kuten tässä julkaistussa videossa, mikä YouTubesta löytyy, niin siinä on nähtävissä tätä kapulan heittoa ja tämmöistä niinku koreografista puolta, jonka meillä Oskari pääasiassa on sitten niinku suunnitellut ja meidät treenauttanut siihen, niin se on sitten myöskin todella tärkeä puoli siinä. Tuttava piirissä on todella osaavia teknikoita, joiden kanssa on sitten yhteistyössä suunniteltu ja toteutettu erilaisia automatisoituja ja muita ratkaisuja tämän valotekniikan suhteen. Olette siellä katolla soittelemassa näitä videoita, entä niille katoille pääsitte? Myönnetyllä luvalla.
Kyllä, ei mennyt tietenkään mitään laitonta siinä tehty, että kaikki oli ihan ennalta kysytty ja järjestetty. Että vähän jotakuta jännitti myös siellä korkeuksissa. Että tuulihan siellä, kyllä. Helikopterikameralla siinä touhuttiin ja tehtiin, niin se toi vielä sitten oma jännitysaspektinsa siihen mukaan. Kaikenlaista kivaa tulossa. Toukokuussa oli Helsingin päässä ja sitten pelimusakonserttia pitää vähän mainostaa täällä Tampereella. Syksyllä 4.9. Tampere-talossa tehdään Queen-sonituksen kanssa pelimusakonserttia. Siinä kaikki fanit menee meidän Facebook-sivulle ja katsoo sieltä yhteisön, missä voi vaikuttaa sitten tuohon, mitä siellä soitetaan. Kiitos teille haastattelusta. Kiitos.